Jos kaikki pelaa Fortnitea, mun on pakko pelaa sitä, et saan hypeä. Nolla voittoa, nolla tappoa. Miksi tiimiläiset mua vihasena kattoo? Treenan viikkoja, et oppisin pelaan. Katon vinkkivideoit ja wikisivuja selaan. Yritin kaikkeeni, mut en enää jaksa. Kueskarilaisetkin sanoo, et oot ihan paska. Mulla on kultainen skari ja täydellinen spotti. Mut sormet jäätyy ja ammun kaveria kohti. Mun tähtäystaidot on ihan perseestä. En vihollisen osu edes vierestä. Saa sniperista niskan ja konttaan alas. Kärrätkää mua, haluu vaan olla täs pelissä paras. Kun ketään en pysty tapaamaan, kun on sittenkin paska. Yks tyyppi elossa mun itteeni jalkaan. Top 10 juoksemalla karkuun muita. Piilotellen puskissa mut ilman patruunoita. Mun on paha lähteä ketään edes ampumaan. Mut ihan sama, en osuis niihin kuiteskaan. Mulla on raketin heitin ja 3 medkittiä. Squadin kas piilottelemalla selvittiin. Meillä on kaikki tarvittava, mutta kohta tilanteesta tulee tosi tukala, koska mulla on kultainen skari ja täydellinen spotti. Mut sormet jäätyy ja ammu kaveria kohti. Mun tähtäystaidot on ihan perseestä. En vihollisen osu edes vierestä. Saa sniperista niskan ja konttaan alas. Kärrätkää mua, haluu vaan olla täs pelissä paras. Kun ketään en pysty tapaamaan, kun on sittenkin paska. Yks